Happy Meal. Maailman onnellisin lastenateria, vai miten se meni? No, kuitenkin on niitä muitakin lastenateria, esimerkiksi Hesessä. En tiedä, onko Burger Kingissä lastenateria. Takopelissä ja KFCissä ei varmaan ainakaan ole lastenateria. Mutta tämä lastenateria idea tuli vaan siitä mieleen, koska siellä on siis Mäkkärin nettisivuja. McDonaldsin nettisivuja. Ja huomasin Mäkkärin sivulla, että siellä oli eri Happy Meal -vaihtoehtoja. Sai porkkanoita, omenapaloja muistaakseni. Ja sitten juomana oli maito, eikä limpparia. Ja sitten mä en muista mitä oli ranskalaisten tilalla. Kuitenkin oli jotain eri vaihtoehtoja. Mutta minä kävin sitten itse hakemassa Happy Mealin. Tässä se on. Nyt vähän unboxaillaan. Täällä taitaa olla se juustohampurilainen. Joo, ja paperia. Siinä maito. Sitten Happy Meal. Minion teemainen. Siellä on ranskalaiset. Ja juustopurkeri. Tämmönen lelu. Minion aiheinen. Katsotaan tätä vielä tarkemmin tuossa myöhemmin. Sitten katsotaan lelut. Mä en tiedä, että oliko tää vire, koska tässä tuli kaksi ukkoa, mutta tässä ne ovat. Tuollainen ukkeli, tuollainen ukkeli. En tiedä, onko tuo kultainen joku erikoisuus, minkä voi saada vain harvoin, vai onko se vain tätä osa tätä kollektionia. Tämän takia kannattaa ostaa 4K-kamera, että saa lähikuvaa McDonald's-deluista. Tässä kuitti. Juustohombrilainen on nykyään euro 20. Ai ai ai. Ei edes euro 10, vaan euro 20. Se on aika mälsää. Mutta joo, sitä se on, elämä on.